Tässä on Miikka Marttinen, 30V, kasvattaja seura Tampereen Pyrintö, laituri ja peli numero 21. Tässä Teemu Suokas, numerolla 8, 21-vuotias takamies, Munkkiniemen kisapoikien kasvatti. Tästä sarjasta on varmaan tulossa aika nopea temponen, että molemmat joukkueet haluaa juosta ja jotenkin Pyrintö juoksee tosi paljon nopeita hyökkäyksiä. Korea tullaan ainakin näkemään paljon. Meillä oli aika tiukka peli viimeksi täällä näin. Oliko ihan viimeisellä heitolla, kun voitettiin. Ei ole kyllä helppo sarja tulos ja Pyyni kyllä aina pahoittelee kanssa. Meillä on kova tempo ja meidän pitää yrittää siihen päästä messiin. Siinä on parasta se, että on niinku tunnelmaa. Molemmat joukkueet haluaa voittaa tosi paljon. Yleensä enemmän porukkaa on peleissä. Koko kausi pelataan playoffeja varten. Se on parasta aikaa kaudessa. Joo, että tätä varten ollaan nyt pelattu koko kausi. Sitten olisi niinku aika saada se palkinto siitä. Ja mun mielestä on kans täällä Kauhajoella siisti playoff-aikaan, niin vähän tää kaupunkikin muuttuu oranssimmaksi, niin se on hienoinen. Apple vai Android? Android. Se oli helppo. Michael Jordan vai Kobe Bryant? Pakko sanoa Kobe Bryant. Aamu vai iltapäivä treeni? Aamu treeni, pakko sanoa. Loppupäivä sitten vapaa. Nike vai Adidas? Naikin miehiä ollaan. Ese vai Mäkki? Mäkki. Messi vai Ronaldo? Ronaldo. Miksi? Se on aina ollut kova futisfani, niin se on ollut vaikea päätös. Kyllä Ronaldo, mutta Ronaldo. Se on vähän kovassa sarjassa nyt. Rahaa tulla. Kauhu vai komedia? Kauhu. Miksi? Jompikumpi oli pakko valita. Pepsi vai kokis? Kyllä se on kokis. Mulle ne maistuu ihan samaa, että ei sillä ole väliä. Kesä vai talvi? Kesä. Ei varmaan tarvitse perustella. Kissa vai koira? Koira ihminen. Minkä rotu sä haluaisit? Meillä on tommonen Scotland paimenkoira. Tai äitillä on. Nämä on parhaat. Kori vai syöttö? Kyllä se on pakko sanoa kori heitteen. Kyllä, aika monen heitteenhän sä oot. Kanapastaa me aina syödään, että siinä ei hirveästi vaihtoehtoja anneta. Ehkä mulle se, että ananasta siihen ei kyllä laitettaisi. Joo, vähän pakko sanoa sama. Väli on kana ja riisiä myös, mutta kanapasta. Tai en muista pelipäivää, milloin en olisi nukkunut päiväuni. Joo, aika sama. Mä veikkaan. Kaikki muutkin on vastannut ihan samaan, että päiväunia tulee nukuttua. Ja sit joku kofeiinipitoinen juoma, niin sekin kyllä nykyään kuuluu siihen. Sanotaan nyt tuolta Jyväskylästä Aksel Kalan S6 vaikka nyt tähän väliin. No, mä oon näitä videoita kattonut aiemminkin, niin siellä on sanottu Orassi on meidän, nyt mennään sille. Kuunteletko aina ennen peliä? En kuuntele, mutta se kuuluu täällä hallille. Se antaa hyvän pelifiiliksen.